Katsokaas mikä se siellä jälleen kerran komeilee. Eli tänne kanavalle tuli Apauttiaralla kuukausi sitten tehtyä video tästä vanhan traktorin tarinasta. Ja tota, mä ajattelin, että mä tekisin tästä nyt lyhykäisen toisen videon, missä mä nyt kerron vähän, vähän lisää lisätietoa, mitä, mitä mä nyt on tässä kuullut tästä kyseisestä yksilöstä, mitä täällä on käynyt ja samoin mitä olette kommentoinut ja mitä on netistä löytänyt. Siinä viime videossa mä en ollut ihan varma tästä valmistusmaasta, mutta netistä löysin tietoa, että valmistusmaa on todellisuudessa Puola. Ja käsittääkseni tän ikäisissä ursuksissa on noin puolet samoja osia kuin Zetorissa. Eli Zetor ja Ursus on tehnyt aikanaan yhteistyötä, eli niissä on hyvin paljon samanlaisia osia. Tämä malli on jostain 80-luvun alusta ja tosiaan takavetonen yksilö kyseessä. Tuo talolla meillä saattuu olla nelivetonen yksilö. Siinä toimii kaikki muut paitsi jarrut, mutta tämä on siinä mielessä harmillinen yksilö, eli tässä on mennyt jäähytinnestet sekä öljyt sekasin ja sen jälkeen se on jäänyt tänne pellon poskeen. Tätä ei ole siis tarkoitus kunnostaa, hommaa olisi varmasti niin paljon. Katsotaan, että koska tästä menee romutettavaksi, joku yritti mennä ostaa tätä, mutta todennäköisesti ei tätä myydä, koska tää on vähän, no mä en, mä en oikeasti tiedä, miten tällaisen saisi lastattua kyytiin, kai siihen jonkun, jonkun keinon keksis. Mutta viime videossa mä tosiaankin näytin, että täältä puuttuu sisältä hytistä toi penkki, ja mä kuulin mun sedältä sen syyn, minkä takia se penkki on sieltä otettu pois. Tähän on siis aikanaan laitettu laadukas grammerin ilmajousitettu penkki, en tiedä tarkemmin tuosta kyseisestä penkistä, mutta kun setä mainitsi sen merkin, niin pakko se on tähän videolle mainita. Mun sedällä on 2000-luvun alkupuolen John Deere ainakin näin muistaakseni, en oo sitä vuosimallisesti varma, mutta siitä hajos penkki, niin tää kuoli hajonnut, tää ursus, niin tästä napattiin se hyvä laadukas ilmajousuttu jakkara sitten siellä John Deere ja siellä se palvelee edelleenkin. Eli tässä on ollut lisävarusteena hyvä jakkara, joka tällä hetkellä palvelee sedän nykyisessä John Deeressä. Eli sen takia jakkara ei löydy täältä ursuksen sisältä. Hypätään seuraavaksi tänne kyytiin, kun mä halusin katsoa, että löytyykö täältä käyttötuntimittari, että paljon tällä laittelu on ajettu. Mä luulen, että se voisi kiinnostaa kans teitäkin. Tota, suhteellisen tilava hytti, toi katto vaan roikkuu, niin pipu vähän raahailee. Tota, katsotaan, mistä se löytyisi. Oisko se tuolla keskellä peräti? Voiko toi olla tunteet? Siinä vain vaan 700 tuntia. Voiko toi mukaan pitää paikkaansa? Katsotaan, mitä muuta. Tuolla on ainakin jännitettä ja polttoainemittari on ja lämpötila ja onko siinä kierrokset vai mitä siinä on? Jos näette videolla tämän kohdan, niin se meinaa sitä, että mä oon vahvistanut mun sedältä ton tiedon, että mittari pitää paikkaansa. Mutta jos se ei pidä paikkaansa, niin näytöllä kyllä tällä hetkellä vilkkuu todennäköisesti se oikea lukema. Mutta tältä näyttää Ursuksen koelauta, eli siellä on, tota, on vähän kaikenlaista mittaria, virtalukkokin löytyy ja avainkin siellä on, mutta tosiaan Koneohajalla on hajalla, akku puuttuu, ei se kyllä paljon mitään tee. Netistä löytyy semmoiset sivulta kuin konedata.net vähän lisätietoa tästä Ursuksen mallista ja käsittääkseni se on tää ihan kyseinen yksilö. Zetorin kanssa yhteistyössä suunnitellut ja valmistetut isot Ursukset esiteltiin kesällä 1969 ja tuotanto alkoi vuonna 1972. Ensimmäisissä näissä Ursuksissa oli teho 76 heppaa, mutta mutta kun niitä alettiin tuomaan Suomeen sitten vuonna 1976, niin teho oli noussut jo huikeeseen 80 hevosvoiman lukemaan, eli aika, aika tehokkaita pelejä. Ja sitten maininta on myös, että Suomessa tehoksi ilmoitettiin aikanaan 82 hevosvoimaa. Ja myös muissa teknisissä tiedoissa oli pieniä erovaisuuksia kansainvälisiin tietoihin verrattuna, eli tota, ihan tarkkaa tietoa ei ollut, mutta teholukema ilmeisesti jossain noin 80 hevosvoiman tietämillä. Ja myöhemmässä vaiheessa näitä raktoreita kehitettiin pidemmälle, ja niissä saattoi olla jopa kuusylinterinen turpoahdettu moottori, jossa teho on ollut jopa 146 hevosvoimaa, mutta tämä on käsittääkseni sitä vanhaa mallia, missä on ihan vapaasti hengittävä noin 80 hevosvoimainen kone tai no, tällä hetkellä se ei tuota juuri, juuri mitään tehoa, kun se kone on hajalla, mutta ymmärrätte kuitenkin pointin. Aikanaan on ollut tehoa se noin 80 heppaa. Ja varmasti videolta huomaat, että mä oon vielä vähän ehkä epävarma itsestäni näissä traktoriasioissa, koska mä en näistä mitään tiedä, mutta sen mä tiedän vuosien kokemuksella, että tekemällä oppii ja kaikenlaiset koneet kyllä itteenikin kiinnostaa, niin mukava tällä välillä vähän vaihtelevampaa pätkää tehdä. Mä luulen, että seuraavaksi mä lähden kuvailemaan vähän tonne syrjempään meinaan, sieltä löytyy yksi, yks toinen ursus ja siitä tulee varmasti ihan oma videonsa, se on ehkä vähän huonommassa kunnossa kuin tää, mutta palataan sen merkeissä asiaan. Jos teillä on siis jotain tietoa vielä tästä kyseisestä laitteesta, mitä mä en satu tietämään, löytyy niin käykää ihmeessä hyvää keskustelua siellä. Mä tuun totta kai mestolla lueskelemaan, että mitä te siellä kommentoitte. Mutta nyt on ainakin itsellä vähän lisätietoa tästä Ursuksesta. Aika mielenkiintoista. Palataan asiaan.